Olen Kiana, 11-vuotias. Olen harrastanut kilpatanssia 2 vuotta ja olen 3-kertainen Suomen mestari lattari-, vakio- ja kymppitanssissa. Olen menestynyt myös ulkomailla. Siellä parhain saavutus on ollut 2. Koska treenaan tosissaan, mutta en totisesti, minulle tarjottiin mahdollisuutta ottaa osaksi treeniä vellohengitysharjoituslaite. Aluksi laitteen käyttö oli minulle haastavaa ja hengitystreenit tuntuivat raskailta, mutta kun ymmärsin tekniikan, on sitä ollut helppo käyttää. Vellon käyttö on parantanut suoritustani treeneissä että kisoissa. Huomaan, että pitkätkin kisapäivät on tuntunut helpommalta, kiitos vellon. Paras tapa parantaa suorituksiani on siis ottaa laite esille ja käyttää sitä.